tuntui ihan tavalliselta talvipäivältä. Mä en olis millään uskonut, mikä sokki mua illalla odottaisi. Siis mä kuljin kaupungilla niin kuin aina. Paitsi että jossain kohtaa mä huomasin, että jengit tuijotti mua aika lailla. Tai paremminkin ne katso mun ohi, tai melkein kuin läpi. Ihan niin kuin ne ei ois saanut musta selvää. Mulla tuli tosi epämukava olo, mut en mä siinä kohtaa yhtään tajunnut, mikä mussa oli vikana. Sit mä menin duuniin. Mä näpyttelin taas kerran jotain tylsää koodia yhtä tyhjän kanssa, niin eiköhän pomo perhana pamahtanut paikalle. Ja perhana alkoi haukkumaan mua, että mä en kuulemma keskittynyt tarpeeksi, että mä olin jotenkin huolimaton tai jotain. Epätäsmällinen. Sitä sanaa se käytti, että mitä töistäkin tulee, jos on noin epätäsmällinen. Asshole. No, mä tein parhaani ja sain omasta mielestäni hommat hoidettua. Mut kotimatkalla mulle tuli taas se sama fiilis, että jengi vilkuili mua niin kuin mä olisin joku friikki tai jotain. Mulla alkoi olla tosi hutera ja samea olo. Mä halusin vaan kotiin. Ja äkkiä. No, sit mä pääsin kotiin ja olokin siinä matkalla ehti vähän kohentua. Että outo, ikävä fiiliksinen päivä oli kohta ohi ja että kotona sai hengähtää ja ottaa easy. Nälkäkin oli. Jääkaapissa ootti onneksi lohisoppaa. Sit mä satuin vilkaseen peiliin. Ja mä tajusin. Aivan blurri, jumalauta. Mä olin aamulla tyystin unohtanut skarpata itseni ja kulkenut koko päivän, joka paikassa, blurrina. Miten mä olin saattanut mokata niin pahasti? Noniin. Fokusoidaan nyt. Come on. Noin. Hyvä. Ei voinut mitään. Vahinko oli jo tapahtunut. Täytyy vaan yrittää muistaa olla tarkempi jatkossa.